Ja tää oli siis kuka? Taimurin Keops. Taimurin Keops. Ihana. Joku päivä on ollut ilman valjata tässä sylissä tämä. Ihana. Joo, kiva. On siinä ihan puhin, siis silleen puhin näkee. Kauni itse siellä. Siperian metsäkin saa eri rosvilla. Kun mikä? Siperian kissa ja Siperian metsä. Ei, se on sama. Ei, nää on sama. Se on sama, joo. Sama ei, se on vanha nimitys, se Siperian metsäkissa, että se muutettiin meillä sitten. oli vain yksi kissa, mikä emo oli. Emo oli tää ja isä oli persialainen. Aha, okei. Okay. Mistä semmosia saa? Aslak, moi! Mistä? Mikäs kissa se on kanssa? Samannäköinen norjalainen metsä. Joo. Joo, ja sitten norjalaisilla on vähän kulmikkaammat kasvot. Tai sillä on pitempi profiili, siinä on kaikki pitkää. Mutta tää on pyöreäskö, että siinä on niinku pitempi kuono ja se on suora profiili. Meidän kuunnella on semmoinen kulmikas ja boksi. Niin. Nekin on vielä vähän samanlaisia. Joo, onpa kauniita. Joo. Ihan onko nää rauhallisia kiittejä? Joo, tää on ainakin tämmönen rauhallinen. Tää ei ole tuolla häkissä ollut mutta siellä oli 15 minuuttia siellä häkissä, kun se tuli mennä tuosta verkosta läpi, niin mä otin sen pois ja sen jälkeen se on ollut sylissä. Niin, ihan ootta se tosi nätti. Eikä mitään niinku valjatakaan ollut päällä. Tai ihan niinku tämmöistä irtonaista. Isot silmät. Sedi. Sedi. Joo. Sedi. Ota tänne. Sedi. Huhu. Sedi. Ihana. Ei se huoli. Sedi. Ei nyt Se on joku pieni ilves olisi. Niinhän se on. Niinhän se on. Kato tänne. Ai se on, mä näin. Sedi. Moi. Oi, hieno. Tässä on teki Aslakin ja Fiikon isoissa. Ei ne keskenään.